Taitaa 2014 kilpailu täällä kondiittoripuolella alkaa olla loppusuoralla ja kilpailun päätuomari Hanna Oinonen on haastattelussa. Kerrotko vähän tehtävän annosta, eli nyt hääkakkuja tosin on valmistettu, mutta mitä muuta se on pitänyt sisällään? He ovat tehneet oppilaitoksissa valmiiksi kakkupohjat raaka-ainekorin pohjalta ja ovat tuoneet ne tullessaan mukanaan tänne kilpailualueelle. Mikä tämmöisen näyttävän hääkakun tekemisessä on se kaikista suurin haaste? Jaa, tässä työssä nimenomaan niin koriste varmaankin kaikkia jännittää, että säilyykö ehjänä ja asiakkaan tarpeiden toteuttaminen. Minkälaisia materiaaleja, onko tehtäväannossa ollut jotkut tietyt materiaalit, mitkä pitää olla mukana? Omia työvälineitä on saanut tuoda mukanaan, mutta sitten raaka-ainekorin perusteella kaikki pitää tehdä. Eli kakku valmistetaan siten, että käytetään niitä raaka-ainekorin tuotteita ja vain niitä, että omia raaka-aineita ei saa tuoda mukana. Mitkä on ne arvosteluasiat, mihin tuomaristo nyt sitten, kun sitä voittajaa lähdetään hakemaan, eli mitkä vaikuttaa sitten siihen lopulliseen tulokseen? Työprosessihallinta, työmenetelmien hallinta, maku, ulkonäkö, luovuus. Tässä muutamia seikkoja. Ja pakkohan se on kysyä, kun kakut näyttää noin hyvältä, että mihin nämä nyt sitten oikein päätyy, kun kisa on ohi? Jaha, se onkin järjestäjien niin semmoinen asia sitten, että he varmaan jakaa niitä sitten haluamisen paikkoihin. Miten sä kuvailisit vielä lopuksi tämänvuotisia kilpailijoita? Minkälaisia lahjakkuuksia on mukana? Kyllä taso on erittäin paljon noussut ja nousee koko ajan, että varmastikin valmentajat niin on kehittynyt, niin sitä mukaan kehittyy myös opiskelijat kouluissa. Että näiden kilpailuiden myötä yleensä ottaenkin niin meidän laji kehittyy koko ajan, saada vaikutteita kansainvälisistä kisoista ja tämmöisistä, että ollaan nyt hereillä, huomataan. Ja tämähän on myöskin yhdenlainen taidemuoto, ainakin kun tässä kun kakkuja katsoo, niin eipä tuo taida ihan jokaiselta syntyä. No ei tosiaankaan, vaikka näitä kotiblokkaajia onkin, niin kyllä siellä sitten on, niin kuin näissäkin töissä näkee se ammattilaisen silmä, että täällä on ihan ammattitekniikoita käytössä. Kiitoksia päätuomari Hanna Oinonen ja toivottavasti pääset jossain kohtaa maistamaan kakkuja. Kiitos, päästään.